Saara oli viimeisellä 3. raskaana, kun kesän alussa se sai sellaisen idean, että nyt on päästävä Lapin erämaahan nauttimaan yöttömän yön auringosta. Varmaan olisi keskiyön auringonvalosta tuotettu D-vitamiini vauvalle hyväksi tai jotain. Lisäksi pitäisi tietenkin saada kalaa, mutta ei haukea kuitenkaan, koska totta vie se oli kielletty, vaan jalkolaa, rautua, harja, ahvenkin kelpaa. Hyväksi vauvan aivojen kehitykselle suoraan Tunturijärvien kirkkaista vesistä. En tiedä, oliko nämä sellaisia raskauteen liittyviä mielihaluja, mutta ilomielin pakattiin tavarat autoon ja suunnattiin kohti Lapin erämaita. Kohti sen yöttömän yön auringon hehkoa ja peilityyniä järven pintoja, joiden alle kätkeytyy suuri joukko piilotettuja lupauksia. Onneksi ei ihan hirveä pahtava helle. Tämmönen aika kiva joku 12 astetta ja ei saada. Näin meitä on tavaroiden jako, että Markukselle kaikki painava. Sitten kun se saa selkää ja kiristettyä, niin sit se menee ihan hyvin. Tosiaan kalaa olisi tarkoitus saada täältä. Ja nyt kun Saara on raskaana, niin hauki ei ole enää kohdekala. Tällä kertaa mieluummin jotain vähän jalompaa ja vähemmän jalometallista. Ei jalometallia, vähemmän raskasmetallista. Mutta ruokaahan meillä nyt on varattu mukaan kyllä. Ei ole ihan kaloista kiinni tää reissu tääkään. Mut kiva olla täällä. Tää on ihan huikeeta. Näin käy. Toinen kenkä irti. Voi. Saatko? Mä sanoin, että jos heität, niin heität sit kunnolla yli. Sellainen. Mä luulen, että ei käsittely riittänyt. Voi. No nyt heität kunnolla sitten. Niinku ihan voimalla. Ja melkein puun kautta. No niin. Se niistä kuivista kengistä. Sä oot ennen aina kieltänyt mua heittämästä. Nyt mä ymmärrän miksi. Mitäs siinä pääsi siis käymään? On ihan lyhyt puro. Et sen yli, että se on raskaampaa kantaa sitoinen tähän rinkkaan, kun heittää ne vaan yli. Mut opetus kaikille, että jos miettii, että kannattaako heittää yli, niin siinä on se riski, että ne lähtee sen virran mukana. Arvottiin, että otetaanko mukaan kumpparit vai vaelluskengät, niin ehkä tällä hetkellä kallistuisin niihin kumppareihin. Joo. Kyllä siinä jos välissä ottaa aina kengät pois ja puristaa sukat ja pohjalliset kuivaksi, niin kyllähän ne imee sitten vähän aikaa taas sieltä. Ei tää tullut pahalta. Aika kotoisalta. Tällaista ne kengät on. Niin yleensä ne on märät. Paremmin muistat mieleen, että tätä oli. Miten muuten on sujunut? Onko ollut raskasta? No, tää vähän tuntuu silleen jotenkin tää vatsa silleen epämukavalta täällä. Mut jotenkin ei nyt ole silleen erityisemmin niinku just se, ei ainakaan hapottanut. Tai
vähän hengästyttänyt, mutta ei paha. Ja kyllä mä tiedän, että sä muuten pärjäisit, mutta vähän niin kuin sen mahan takia mä tätä kysyin, että miten sä pärjäät. Että jos maha on ainoa, mikä sua pidättelee, niin se oli ihan oletettavaa. Isoin haaste on tässä se, että kun tää kaikki 20 kiloa tulee mun hartioille, kun tää lannevyö ei meinaa niinku pysyä. Tai siis tää koko ajan löystyy, vaikka mä kiristelen sitä ja hirveän kireelle sitä ei voi laittaakaan, kun sit se taas tuntuu epämukavalta. Niin. Hyvä pieni lepo. Viimeinen heitto. Ei yhtään mitään. Mitä on tapahtunut täällä? Ei varmaan nyt tälläkään. Ohoho. Se linssikorma on valmistunut. Linssikorma on yksi meidän näistä klassikoista jo. Sopii kyllä tähän iltaan, kun on tällainen kolea, kylmä sää, niin sitten tämmönen mausteinen lämmittävä intialainen karri. Puolen yön illallinen. Sitten vaan nukkumaan sen jälkeen ja huomenna on uusi päivä. Tämä on jotenkin tosi jännä homma, että
ollut hirveät helteitä koko tää alkukesä ja on ollut tosi kuuma koko ajan. Sitten se tuut tänne erämaahan ja täällä on joku 7 astetta ja toppavaatteet tai lämpimät vaatteet päälläkin ja saa olla silleen vähän viluissaan tässä noin, että kyllä tää tästä pitäisi pari astetta lämmetä vielä loppuviikkoa kohti. Mm-hmm. Kun kysytään, että mikä säilyy kesävaellukselle, mitä leivän kanssa, niin mun mielestä paras on vaan perunarieskaa öljyssä tai voissa molemmin puolin, niin siitä tulee ihan sellainen letunmakunen. Ei tullut kala, ei tässä vielä luovuteta. Me lähdetään siirtymään toiselle järvelle tästä. Katsotaan, tulisiko sieltä seuraavasta paikasta. Nyt saatiin kesä, ainakin hetkeksi. Muistetaan, että ollaan täällä kesävaelluksella. Ja nyt tämmönen joku maantieurakin löytyi, mitä tähän vaan kiitää eteenpäin. Kato minkä mä löysin. Ihan uskomaton lähde. Sieltä se vaan pulputtaa vettä. Näyttääkö sieltä mönkis kohti joku ylös? Niin. Ihan sairaan hieno. Ja tuossa vieressä on tommonen pieni. Tuolta tulee kans ja tuolta tulee kans, mutta tosta tulee tietenkin. Ja tosta lähtee vaan tällainen puro. Täällä on tämmönen munakoiso, paprika, feta, kikhernekuskus. Siellä on kaikki kuivattu. Nämä munakoiset me paistettiin nää öljyssä ja kuivattiin ne sitten öljyttynä, niin nyt ne on jo niinku ruskistuneita munakoisoja. Jotain mausteita mä sinne laitoin, mutta mä en enää muista mitä mä laitoin. Täällä on myös jotain lentäviä hyttysiä varmaan. Ja siihen päälle tuli vielä tällaista pähkinämuruhommaa. On kyllä makuja. Ja dukkahia. Paljon makuja. Ja tuossa takana, tultiin tähän järvelle ja tuossa takana pintoa vaan koko ajan, niin tuli pieni kiire laittaa näitä kamoja kuntoon, kun siinä sitä kaloja vaan molskahteli. Niin ehkä saadaan kohta kalaa. Tuntuu vaan, että tää käy niin hitaasti silloin, kun on kiire. Molskahti oikein tuolla. No jep. Tossa just joku molskahti tuolla pintoon. No mulla ei mitään hajua mitä kaloja tässä järvessä. Tulisiko tokalla heitolla? Ei tuolta jossain muualta. Tuolla noin. Nyt siellä koko ajan. Nyt siihen vaan määrämittainen heittoja. Hui.
Ja kiinni, siellä on kala. Heti kun... Iso ahven! Valtava ahven! Aivan sairaan iso ahven! Oi juma! Tuu tänne! Se veti itsensä tonne. Hei, haepa mulle kroksit. Nopea, hae ei kun mä menen ilman krokseja. Se veti itsensä vesikasvien ympärille niin pahasti tonne. Kengät pois jalasta. Eikö nyt se on irti? Nyt se on irti niistä vesikasveista. Aivan sairaan kokonen. Nyt vitsi, et lähde pois. Hirveä kokonen! Kato sitä! Kato mikä! Mitä vitsiä! Ihan järkyttävä! Ihan karmea! Oho. Mitä ihmettä! Siinä sen kokoinen se on. Oho. Katsotaas. Puoli kiloa. 500 grammaa. Puolen kilo ahven. Puolen kilo ahven. Se on kyllä isoin tähän mennessä saatu. Huhhuh. On se kyllä komea. Nyt tänään saadaan kalaa ruuaksi. Oi että. Äsken kävi taas kiinni. Ihan pikkasen, mutta se ei jäänyt kiinni. Tässä pinta on nyt ihan joka paikassa. Tossa ihan. Ei nyt mennä ottaa kiinni. Kävi kokeilemaan. Ei ihan tarrannut kiinni. Kokeillaan uudestaan samasta paikasta. Siellä pinta taas saaralla vieressä. Ihan tässä nyt jotain tapahtuu koko ajan. Siinä on varmaan joku parvi. Kohta saadaan kala. Nyt tuntuu isolta. Tai ainakin aggressiiviselta. Samanlainen ahven. Eikä. Oi. Hei, annaks sen. Eikä. Ja mittaharri perään. Ai että. Ei oo maailman isoin, mutta on se mittakala ainakin helposti. Yli 30 senttinen. Yes. Tuossa säskä se kävi koittaa, mutta ei napannut kiinni. Kävi tuossa pinnassa nykäseen. Ja mä näin tuossa ihan rannassa aika iso ahvene. Näki oikein se selkäivä. Tai en tiedä voisiko se olla harjuksen selkäivä. Mutta tuli pinnan yli. Pinnalle ja se oli ihan tässä lähellä. Tai niinku tossa. Siinä tossa noin taas. Nyt jännet paikat. Ei seuraa. Kokeillaan uudestaan. Tässä on niinku muutenkin käsittämätön aktiivisuus. Kala. No niin, nyt on kiinni kala. Nyt on iso. Tai en mä tiedä onko iso. Ei se kyllä hirveän isolta tunnu. Se teki isottomasti pyörteet. Harjukselta näyttää. Ei mikään mega iso. Mutta näyttää mittakalalta. Nyt jotenkin vielä saisi sitä haavin tänne. No on tää ihan. On tää itse asiassa isompi kuin se edellinen. Se edellinen on melkein puoli kiloa sekin. Niin nyt on selkeästi paksumpi ja on tää ehkä vähän pidempikin. Yes! Kyllä. Nyt loppuu kyllä kalastaminen. Nyt on niin paljon kalaa. Että sellainen. Kunnon hyvä. Siinä hieno. On hieno harjus. Nyt kun meillä on jo vähän liikaakin kalaa, tai ainakin sen verran, että ei tarvitse kyllä kalastaa, saadaan yksi jos toinenkin ateria noista, niin tässä loppuilta on aikaa ja mä kävin sitten vähän tuossa kiersin ton järven ympäri ja
Mun piti lähteä vaan lyhyesti. Saadaan parisadan metrin päähän katsoa telttapaikkaa, mutta näköjään mä kierrän koko järven ja Saara haluaa jonkun hieno auringonlasku maisema, mutta tää on kyllä ainakin ihan muhkuraa. Tällaiseen maasta ei oikein telttaa saa kivasti. Käy etsiä sellaista täydellistä telttapaikkaa ja kyllähän sieltä aika hyvä. Näin näköjään kroksit jalassa, en mä edes huomannut. Olisi kyllä pitänyt juoda jotain ennen kuin lähti. Oli jo hirveä jano silloin ja ei tää nyt tää jano ainakaan tästä helpotu. Ja tääkään nyt oikein paras mahdollinen paikka. Kroksit on kyllä nyt suopätkien ylitykseen oikein, ei kastu jalat. Tai siis ne kastuu jalat. Ei kastu sukat. Aika hyvä telttapaikka löytyi, missä on tällaista löytyy pienen matkan päästä järveltä. Ei tässä ehkä paras viewsi sinne on. Ja vähän matkaa sitten hakea vettä, mutta ei nyt liikaa välttämättä. Myös nuotion rinkiä. Mä katsoin, että siinä pikkasen jotain puutakin tai risua on maassa, että katsotaan, jos saataisiin jonkunnäköiset tulet aikaiseksi. Ja ei ole pitkä matka. Että tosta vaan järven toiselle puolelle. Se on hyvä. Nuotion teossa niin mä en ole mikään hyvä, mutta mä oon ymmärtänyt, että pitää olla paljon puuta. Sitten on paljon sytykkeitä. En tiedä tehdäänkö näistä tyypillisesti kiehisiä, mutta päätin testata ja kyllähän näistä näyttää syntyvän. Et yleensä varmaan pienempiä kuivia oksia käytetään ja mekin voidaan käyttää. Eihän me nyt näin paljon puuta oltaisi tarvittu tai oksia, mutta me päätettiin, että me ollaan tässä ehkä todennäköisesti 2 yötä, niin sitten saisi tehtyä enemmän nuotioita. Sitten huomenna pitäisi sataa aika paljon, mutta me löydettiin tosta ton telttasaunan pressu, niin varmaan laitetaan se telttasaunan pressu hetkeksi näiden meidän polttopuiden päälle, niin saadaan hyödynnettyä sitäkin. Itse telttasaunaa ei ajeta kyllä lämmittää. Laitetaan sinne ihan pohjalle keskelle. Ihan keskelle se liekki. No ainakin hyvin tolleen lähti palamaan. Syttyisiköhän se nyt? Oi. Mikäs file me sitten otetaan vielä?
Se on tämmönen nokkossuola. Kyllä kannatti odottaa. No, monen tunnin nuotio-operaatiot ja näissä maisemissa. Ja no, superherkkua. Ei vois parempaa ollakaan. Aina pitää olla tortilalettuja mukana. Aina kun on mahdollista saada kalaa tai marjoja. Koska mikään ei ole parempaa kuin kalakesadilla. Kertauksena tortilalettu, juustoa, kalaa, raakana vaan ne suikaleet. Se kypsyy kyllä siellä välissä sitten. Etikkatilliä, niin saa sitä happoa ja sitten tillien on tietenkin hyvä. Noin. Päälles kello on? 12 yöllä. Tälleen tää rytmi vähän kääntyi. Me suomalaiset elämme niin pohjoisessa, että keskitalvella pimeys valtaa maan ja päiväsaika on harmauden ja punertavien sävyjen täplittämä. Yö hallitsee päivää. Lapin kesä sitä vastaan elää ikuista päivää. Lapin kesä ei nuku, koska valtias on palannut takaisin mailleen, värjäten maiseman kullanhohtoiseen loistoonsa. Yö on karkoitettu takaisin talveen. Keskiyön aurinko hallitsee. Noin. Ollaan aamupala syöty ja vatsat täynnä, niin lähtee ensimmäiseksi tekemään pieni päiväretki, kun on se pelko, että jos heti kalastaa aamusta ja tosta tulee hirveästi kalaa, niin miten se kala sit säilyy lounaaseen. Lasketaankohan nää nyt niiksi pieniksi oksiksi ja risuiksi, mitä saa poimia polttopuuksi täältä. Miten sujuu? Tälleen hitaammanpuoleisesti. Ennakko-odotukseni vaelluksen suhteen olivat hyvin heikot. Mietin, että kannattaako enää tässä vaiheessa raskautta lähteä vaeltamaan. Ennen reissua 2 kilometrin kävely metsässä ilman kantamuksia oli tuntunut hyvin raskaalta. Mietin silloin koko vaelluksen perumista. Pystyisikö siitä edes nauttimaan? Tuntuisiko se vain koko ajan raskaalta? Ensimmäisenä päivänäkin ajatukset olivat vielä samanlaiset. Mutta yhtäkkiä kaikki muuttuikin. Askel alkoi lentämään, rinkka keveni selässä, tukala olo helpottui. Mä voin kanssa samaistua tuohon saarnan pullotuksen tunteeseen, että
Se on vaan nyt toisella puolella mulla. Huhhuh. Pystyinkin nauttimaan kävelystä. Pystyinkin kiipeämään tunturien huipulle. Pystyinkin. Katsotaan, jos ehtis saada lounaskalat ennen tuota sadetta. Voi olla vähän optimistinen arvio tästä järven kalansaannista, mutta Tuli kala. joo, ja kala on kiinni ainakin. Kyllä. Oho. Ai. Ai. Ei vitsi, tääkin on iso. No se on, näyttää vielä isommalta. Ihan järkyttävä kokoinen tämäkin. Mitä ihmettä. Ei tää ehkä ihan niin iso kuin se viimeinen, mutta sellainen. Varmaan joku mä veikkaisin, että 3,5-400 grammaa. No 415. Aha, noniin. 85 grammaa pienempi kuin eilinen. Ihan komea. Siinä hyvä. Yes. Ahveniinhan me ollaan ihan tyytyväisiä. Ollaan. Katsotaan, jos sais toisen sen ensimmäisen viereen rinnalle. Kyllä ehkä toisen ahvenen voisi vielä ottaa tästä näin. Oja kiinni! Kala kiinni taas. Niin. Heti kun aloin kuvaamaan. Ai. Jee! Menee sinne jonnekin. Ja rissamaan. Tää on varmaan kans iso ahven veikkaa. Sulla on kyllä nyt hyvä tuuri. Se on vetänyt itse, tuo iso ahven, joo, se on vetänyt itse tonne nyt heinikkoon. Vitsi, se sai itsensä irti tolleen heinikkoon vetämällä. No otetaan nyt sit vierestä. Tuo on kala, mutta älä mene sinne hitsin heinikkoon taas. Nyt tää tuntuu kyllä pieneltä kalalta. Joo, se on selkeästi pienempi ahven. Se on niin pieni, että se voi tästä melkein hyppäyttää tänne. Sellainen. Niin hyvä tuoksu tulee taas. Sulla on huppu päässä. Täällä on hyttysiä. Nyt me ollaan sisällä. Mä oon kyllä ulkona. Sade lakkas ja säätiedotuksen mukaan tulee kunnolla vettä taas parin tunnin päästä, niin pitääkin heti tää vatsa täynnä lounaasta, niin käydä hakemaan illalliskalat vielä tästä. Tultiin tuolta, niin siinä näytti olevan tosi hyviä kalastuspaikkoja. Nyt olisi tarkoitus saada harria illalliseksi taas. Mut kyllä mä semmosia isoja ahveniakin otan. Tää syvenee tosi nätisti tästä. Tuulikin laantuu. Ei tullut ensimmäisellä. Tuleeko toisella? No ei nyt sentään ihan toisellakaan vielä. Jaakala. Ei tässä ihan hirveän kauan tarvinnut. Tää ei oo kyllä kovin iso. Ei ainakaan tunnu siltä. Se on harjus. Eikä ihan pienikään harjus. Mitä ihmettä? Se ei tee vastaan mitään. Mitä? Kunnon kokoinen harjus! Miksi ei tehnyt mitään? Se vaan oli. Se ei tehnyt yhtään mitään. Nyt sai illalliskalaa. Herranen aika. Tää on ihan kunnon kokoinen. Wow. Tää on ihan älytön järvi kyllä. Täältä vaan tulee. Siinä on komea. Isoin tähän mennessä.
560 grammaa. Wow. Nyt on, vielä pitää ottaa muutama, niin sit se on ehkä 1-2 kalaa vielä tästä, niin sitä alkaa olla illalliskalat. Ei voida poistua täältä järveltä enää. Niin, tai ehkä pitää poistua, muuten meillä on kalaähky. Ilmeisesti mun riemunkiljahdukset niin kuului teltalle asti, kun Saara tuli yhtäkkiä kalastamaan kanssa. Jep, kuului teltalle saakka. Se ei vaan tuonut toista virveliä, niin nyt se heittelee tuolla mun. Minkä kalan sä haluut? Harrin. Koska mä en oo koskaan saanut sitä. Mä oon saanut raudunkin. Ja en silti harria. Joo, hauen ja ahvenen myös. Niin, hauen ja monta ahventa. Aika hyvä saldoja. Jep. Jospa tulis harri. Onko kala? Kala vai kasvi? No, kyllä se kuulostaa kalalta. Se on kala. Se on kala. No se kunnon ahve. Ai. Siinä on mun elämän isoin ahven. No niin, ja nyt olihan se ihan kunnon ahve. On se. On se. Kaikki näyttää vaan vedellä pienemmältä. Niin näyttää, jep. Siinä on elämäni saalis. No on kyllä aika komea. Isoin kala ylipäänsä, paitsi hauki. Ei, oot sä hauen saanut niin. Kyllä. Mutta on toi varmaan vähän isompi. En mä tiedä, onko isompi kuin ne edelliset ahvenet. Niin ne mun edelliset. Niin sun edelliset, sitä mä tarkoitin. Niin on tää varmaan isompi kuin ne. Taas on kala. Saara meni hetkeksi vessaan ja antoi, että heitä pari. Tää on tosi pieni tai sitten tää on harjos. Se on ahven. Aika pienen näköinen. Mikä nyt on pieni, silleen alle 400 grammanen. Pieni ahven. Tällainen taas joku. No joo. Joku 350 grammanen ainakin. Tää on ihan ihmeen homma kyllä. Ehtii nyt näköjään ihan hyvin lukea kirjaakin. Ei mene koko päivä kalastamiseen, kun sitä tulee aika hyvällä tehokkuudella. En oo kyllä koskaan ollut missään vastaavanlaisessa kalapaikassa. Ei vaan kyllä rinkka kevene oikein. Mut ei se haittaa. Tän sun takia ei haittaa, vaikka se ei kevenisi laisinkaan. No katsotaan mitä meidän kalatorjolta tänään löytyi. Täällä on tarjolla komeaa ahventa. Vielä komeampaa ahventa. Kaudis harjus. Mitäs saisi olla? Kaikki. Kaikki. Yeah. Se oli vähän vesisadetta, niin suljettiin meidän polttopuu. Pistetäänkö oikeasti sytyttäen vai laitetaanko sytytyspalalle? Varmaan se riippuu enää susta. Mitä sä jaksat No ei ole niin kova nälkä vielä. Toi kakkikin syötyy tuolla. Sä ehkä jaksat ahertaa. Ehkä sitä voisi vähän tehdä tämän kanssa hommia. Aamulla kyllä laitettiin sytytyspalalla, mutta kukaan ei onneksi huomannut sitä. Viime kerrasta taas viisaantuneena. Laitetaan tänne ihan suht runsaasti näitä. Ja sitten on tällaisia varrellisia versioita. No niin. Taka näyttää jo vähän paremmalta. Noin. No risot palaa niin nopeasti, niin kyllä siihen on hyvä yrittää sytyttää niillä isompia puita. Ei tarvitse olla koko ajan lisäämässä. Aika nautinnollista. Kyllä uskomattoman hienoja eilenkin illalla, niin värejä ja valoa ei puolen yön aikaa vaan katsottiin.
yötöntä yötä ja sitten kalaa tulee ja lämpötilat on siedettäviä ja sataakin vaan melko harvoin. Tämä on hienoa. Vielä aprikoosit sinne väliin. Tää on kyllä sellaista ihanaa rauhallisuutta, mitä välillä kaipaa. Oikeastaan hirveästi mitään ei tapahdu, mutta sitten kuitenkin on joku juttu, mitä voi tehdä samalla. Just vähän kohennella tuota tulta ja karkotella hyttysiä tai jotain muuta tällaista pientä samalla, niin sitten voi vaan keskittyä tähän olemiseen ja nauttia tästä auringon lämmöstä. Ja kesä on kyllä aika kiva vuoden aika. Tää olemisen helppous on kyllä viehättävää. Ei tarvitse tehdä vesiä. Ei tarvi hirveästi laittaa vaatettakaan päälle. Voi vaan olla. Ainakin niin kauan kuin ei ole hyttysiä sen enempää. Nyt päästään lähteä. Kello on joku 10:01 päivällä. Varmaan mennään tuohon läheiselle järvelle kattoo, jos sais lounaskalaa. Olisi se voinut tässäkin kalastaa, mutta sitten kun tässä järvessä toi saanti on niin taattua, niin kyllä siinä joku juttu on, että jos se tuntuu kun kalatiskillä olisi, niin into lopahtaa. Niin mieluummin menee seuraavalle järvelle ja katsoo, jos siellä olisi jotain haastetta. Iso ahven seurasi äsken ihan rannassa, kävi kiinni, mut sitten pääsi irti. Ai sua seurasi pikkuahven. Toi syvenee tosta hyvin, niin mä luulen, että tää on aika hyvä paikka. Kala. Näyttää Harrilta. Näyttää Harrilta. Harrihan se siellä tulee. Ja sieltä niin. Tää ei ehkä ole mittaharri. Päästetään pois. Se on vähän siinä. Saaralla on kala. Oi, onhan se iso ahven. Ei oo kovin iso, mitä ihmettä. Tää on kunnon valtava. Mä luulen, että se jää kiveen kiinni. Mä olin silleen, että no just jää johonkin rantakiveen kiinni. Okei. Ois sunamähän täynnä hyttysiä. No niin on joo. Joku verran tätä ötökkää täällä näyttäisi olevan. Tämmönen pieni 350 gramman ahven. Niin, sulla alkaa olla vähän nyt toi sun ahven. Tiedätkö minkä kokoisia ne normaalisti on? No kyllä mä tiedän, me ollaan pienen kalastettu saaristossa, niin ne on semmosia tommosia. Jep. Se on vaan täällä jotenkin perspektiivi niin muuttuu, kun saa tällaisia 300-400, jopa 500 grammasia ahvenia koko ajan.
Ai hitsi, nyt on iso kala. En tiedä mikä kala se on, mutta on se hauelta näyttää. Oi, jo sinne läks. Pääskö irti? Ei. Vaan se lähtee vaan tänne sulle. Se vaan vetää. Se vaan vetää, ei tää jarru auta ollenkaan. On se aika iso. Me halutaan vaan toi nyt irti tosta. Se on se valtava. Mitä? Sinne lätkää. Eihän tää nyt mahu tänne. Mitä? Huhhuh. No sen voi punnita ja Sitä voi punnita ja pois. päästä. Mikä vonkale. Huhhuh. Nyt se pääsi irti. Okei. Hyvä. Hyvä, että pääsi irti. Siinä se on. Paljon erilaisia kalahavaintoja ja pari alimittaista harjusta ja valtava hauki, jota nyt ei oltaisi onneksi haluttukaan ottaa, kun ei Saara saa syödä haukea raskaana. Tällä kertaa pitää nyt tyytyä tähän yhteen isoon ahveneen. Ihan tyytyväisiä, meillä on tätä ruokaa enemmän kuin tarpeeksi. Niistäkin pitäisi kalaa, niin saada syötyä tätä muut ruokaa. kun meillä kenties jonkunnäköinen hyttysongelma täällä. Eihän täällä nyt mikään semmonen aivan sakeana ole, muuten mä lähtisin kotiin. Mutta ne on jotenkin tommosia pieniä vielä, ne ei ole niitä isoja. Jep. Siinä kaponaattan kanssa sopii kyllä hyvin toi kala. Niin sopii. Voisi olla vielä vähän lisää. Niin, mut sitten ei voisi olla aika ähkö. Sitten ei jaksa sitä pastaa. Nää ei ole yhtään mitoitettu kyllä sille ekstra kalalle nää ruuat. Niin. Mut vastaa toisaalta jaksaa yleensä aika paljon. Se on jotenkin semmoista ruokaa, mikä vaan uppoaa. Verrattuna vaikka johonkin kuskusiin, niin ihan eri mittakaavoissa. 100 grammoja enemmän. Luikertelee. Se on luikertelee suoleen. Tällä kertaa soijarilla puhdistetaan vesi, kun Saara on raskaana, niin normaalisti ei puhdisteta. Itse asiassa tää taitaa olla lähde tästä näin pulppua, että puhdistettua lähdevettä, niin ei ainakaan tule mitään. Ensi on luvattu, että se olisi kirkas. Me varmaan noustaan, tai ainakin pyritään nousemaan yöksi johonkin tunturiin. Semmoiseen, mistä näkisi sitten aurinkoa. Pitää tietenkin katsoa, että siellä on vettä jossain saatavilla. Ja mä luulen, että Saara haluaa ihan näiden ötököiden suhteen nousta sinne tunturiin. Joo. Oho, siellä on nuijapäitä tosi paljon. No joo. Wow. Ja kaiken näköistä elämää. Tähän pitää näitä vähän heilutella häiritsemästä. Tässä on tällainen suoja. Siinä menee joki keskelle. Jos päästä tästä jotenkin yli. Äsken menin tänne vähän märäpää kohtaan ja sit siinä oli vaan semmoinen lautta mikä hylly ja sitten 5-10 metriä sellaista. Mä olisin, että joo, en uskalla kyllä astua tonne. Tähän kierrellään ja kaarellaan ja katsotaan jos löytyisi joku mättäinen polku. Se joki olikin tässä vasta vähän edempänä, mutta päästiin siitä astumaan yli. Tuolla on keskellä tätä suota tommonen kiva kuivempi alue, niin pidetään sieltä auki. Taisi muuten aika tämmönen idyllinen telttapaikka keskellä suota.
Tuossa menee pieni purokin ja siitä voisi kyllä ainakin filtterillä ottaa vedet, mutta täällä on aika paljon hyttysiä. Tässä olisi myös hienot näkymät tonne Niin olisi joo. eteenpäin. Mä en tiedä halutaanko näiden hyttysten syötäviksi jäädä tänne. Näkö kuitenkin tunturi. Tunturiin, ehkä se on jo aika lähellä. Niin jo. Oli varautunut silleen ihan hirveäseen koitokseen ja tauot ja eväät ennen nousua ja tsemppasi. Sitten me yhtäkkiä oltiin täällä. Mut ihan sika hieno paikka. Täältä vaan puuttuu nyt se vesi. Joo, pitää kyllä alkaa tiirailla, jos tästä jostain vettä löytyy. Tää on kyllä niin hieno. Täällä olisi nyt tämmönen ehkä kirkas lampi. Toi kaiken maailman moska tossa päällä niin herättää pieniä kysymysmerkkejä minussa. Ei vaikuta sillä kaikista herkullisimmalta juomavedeltä. Mä lähdin nyt vielä etsiä vettä, kun se lätäkkä nyt ei ihan vakuuttanut. Yleensä näissä on jotain sellaisia karttaan merkaamattomia pieniä puroja. Etenkin jos on vähän korkeuseroa, niin kyllä tää aika hakuammuntaa on. Se on vaan niin kiva paikka, ettei haluaisi luovuttaa. Ja sitten seuraava paikka, niin sinne olisi kyllä matkaa. Tietenkin voi mennä aina jonnekin metsään, mutta olisi kiva olla yksi yö tunturissa. Katsotaan, jos löytyisi, niin sitten voitaisiin jäädä sinne. Tässä on jotain nestettä. Saakohan tuosta vettä? Ui vitsi. Kato, että onpa pieni virtaus, joku tommonen kämänen, mutta sitten seurasin sitä ylöspäin ja pieni lähde löytyi. Kyllä tähän hetken kävelee ja pitää vaan katsoa, että täällä löytää, mutta mikä on fiilis? No aika loistava. Mä näin, kun sä olit vähän pettynyt. Varsinkin kun on vielä kavunnut tänne ylös asti. Niin. No ei se nyt turhaa ole, koska nähtiin maisema, mutta vähän silleen, että täältä on vielä suht pitkä matka kuitenkin. Ois jonnekin eteenpäin. Niin. Ja ollaan me tultu 10 kilsaa tänään, niin ei olisi kauheasti huvittanut jatkaa eteenpäin.
laskeudutaan tästä Irrapään satulasta tonne Ässäjärveä kohti ja voisi sieltä taas kokeilla vähän lounaskaloja ja pitää pientä lounastaukoa siinä järven rannassa. Ja sieltä sitten matka jatkuu eteenpäin. Meillä on semmoinen tietty salainen järvi tuolla tiedossa, että katsotaan, jos sieltä saadaan jotain vähän mokkaampaa saalista sitten. Mutta ihan uskomaton keli täällä. Kun vähän tuulee, niin ei ole hyttysiäkään ja aurinko paistaa ja lämmintä, niin ai että. Se on tämmöinen este. Jep, tässä on karttaa merkkaamaton poroaita. Ja Me voidaan mennä yli. Siinä on aika komeat tervaskannat kyllä. Ei tullut kalaa, niin tulee kalavale. Ja superherkullinen. Yksi parhaista retkiruuista. Joo, tosi hyvä. Tosi hyvä. Tää oli hyvä jo ilman tuota kalavaletta, mikä on siis semmoista savustettua porkkanaa. Kyllä se vielä niinku parantaa tän, koska sitten tää maistuu vähän niinku tämmöiseltä kermaselta kylmäsavulohipastalta. Täällä menee aika hyvin näitä polkuja vähän joka suuntaan. Selkeästi porukkaa ja poroja liikkuu täällä paljon. Vaikea kuvaa, kun tässä nämä hyttyset syö mun kamerakättä, mutta ei näistä ole nyt ollut haittaa niin kauan, kun pystyy pitämään vaatteet päällä. No niin, nyt ne puree ja syö. Oi voi. Wow. Kesävaellus on hauskaa. On se oikeasti hauskaa. Mä vaihdoin pienemmän koon, millä mä sain viimeksikin raudun.
Niin nyt seurasi pikkukala tätä. Kyllä raudut kiusottelee mua, ne vaan hyppii tässä ympyrää. Tää niinku tosi monta vaan hypähtelee. Ketä ei kiinnosta ottaa kiinni. Tuolla taas pinta tuolla. Kokeillaan sinne. Oi, tuo tänne. Terve. Ei, liian nopeasti. Siellä oli rautu. Uudestaan vaan. Mut kyllä kohta tulee. Meillä on aikaa. Kattokaa minkä paljon tämmöistä aktiviteettia tässä noin. Sitten mä vedän tuolta mun tän läpi ja ketään ei kiinnosta. Siinä taas vähän vinoilevasti tossa noin. Siinä lisää. Olikohan nykäys vai kuvitelma? Ei tullut rautua. Ei tullut. Se oli niin lähellä. On kyllä pettymysten pettymys. Se oli jossain metrin päässä ja sit se vaan pääsi irti. Mutta huomenna on päivä uusi. En tiedä korvaaks. Ei tää varmaan korvaa sitä pettymystä tää herkkutottipasta. Kyllä mä luulen, että toi on niin herkku, että saattaa hyvin korvata. En tiedä korvaako mikään. Onko yhtään parempi mieli, kun mahan täynnä? No vähän parempi mieli. Kyllä tää on hyvää, mutta olisi rauta kyllä. Huomenna aamusta. Niin. Mä oon kuullut, että raskaan voi olla haastavaa nukkua teltassa. Niin miten sulla on mennyt? Täällä on nimenomaan nukkunut tosi hyvin joka ikinen yö. Nukahtanut ja nukkuis vaan kello ympäri. Ei kyllä mitään ongelmaa. Kaikki asiat onnistuu, paitsi mahalla. Tulee mieleen tämmönen ranskalainen aamiainen. Vähän niinku suklaakroisantti hillalla. Nyt levännein voimin ja uudella taistelutahdolla. Nyt se rauta tulee sieltä. Se tuli viimeksi silloin, kun mä en uskonut, että se tulee, joten mä en varmaan ei kannata uskoa siihen. Aikamoinen asennemuutos tässä 5 sekunnissa. Tällaisen mä löysin täältä. Nuotiopaikka. Mökki. Eikä mä katsoin, että se on laavu, mutta se on ihan piipullinen mökki. Pitää työntää. 0201 99. Harvoin on kuule 99 niin löytyy mistään.
98 perustettu. Tai siis ainakin tää vieraskirja. Tää Fluva näyttääkin ehkä vielä vanhemmalta. Savupiipusta pääsee lintuja tupaan. Mikä savupiippu? Tässä syyllinen. Tää on kala. Tähän kun yes! Yes! Rautu! Oikee punamaade. Ei vitsi! Kato sitä! Ihan punainen. Ihan sikakaunis. Yes. Siinä se nyt on. Se kala, mitä täältä lähdettiin hakemaan. Oi, vitsi on kyllä. Eilen turhautti niin paljon, kun siinä pinto ihan älyttömästi ja yksikään rautu on ollut kiinnostunut meidän vieheistä. Ja oli vähän semmoinen fiilis, että kannattaako tänne tulla tänään edes heittelemään, ettei ne kuitenkaan ota kiinni. Ja sit vielä se Saaran missi siinä, mikä vähän harmitti meitä molempia, niin onneksi käytiin vielä yrittää. Apua! Oha, Apua! lampeerattu rauta. Se oli liekitetty rauta. Suoraan pannulta. Nam. Kyllä tätä kannatti lähteä täältä erämaasta hakee. Oli ne harrit ja ahvenet hyviä, mutta kyllä nyt huomaa niinku eron, että todella hyvä. Tää kyllä kruunas reissun. Ai että. Mä ajattelin viikaksi yöksi nousta tunturiin. Jos vielä pääsis kattoo kertaalleen sitä yöttömän aurinkoa sieltä, se oli niin hieno. Toinen kruunu ton raudun jälkeen vielä tällä reissulla, että oli kyllä huikea reissu. Ne vaikuttaa lisääntyvän päivä päivältä. Tuntuu semmoinen jotenkin semmoinen kutina, vaikka ne ei kutita mua. Tai mä huomaan sen, että nyt ne jotenkin enemmän tulee naamaa ja sitten tulee hengitettyä suuhun ja nenän kautta. Ja niin siitä kyllä joka ruokaan menee. Joka ruokaan menee, joo. Mutta onneksi mua ei kutita eikä tuu paukamiini. Mulla oli eilenkin, kun kalassa oltiin, niin tää oli ihan semmoista punaista pistettä täynnä, kun en mä tajunnut ottaa hanskoja. Ja sit siinä kun kalastelija kuvaili, niin tää on ihan tällaista tosta hihasta asti, niin aivan pientä pistettä täynnä molemmat kädet. Mutta ei oo mitään kutinaa eikä paukamiini, onneksi. Sä oot onnekas. Mä oon onnekas kyllä sen suhteen, että ne häiritsee vaan silloin, kun ne pistää ja mä huomaan sen, mutta jos mä en huomaa sitä, niin sitten ne ei häiritse lainkaan. Nyt löytyi pikkasen eeppisen näköinen telttapaikka. Pitää mennä vaan katsoa tuolta Nippylän laajalta, että onko siellä mitään tasaista telttapaikkaa.
On ollut kyllä ihan täydellinen reissu. Ylitti kaikki odotukset. Tämä vaellus oli ollut upea. Istuimme teltan viereisellä kivellä katsomassa keskiyön aurinkoa hieman kaihoisin ja odottavin mielin. Kaihoisin, koska tämä olisi meidän viimeinen vaelluksemme hetkeen kaksistaan. Odottavin, koska elämämme tulisi hetken päästä mullistumaan. Meidän perheeseemme on syntymässä pieni poika. Lapsen saamisen yhteydessä usein puhutaan siitä, että nyt ne retket ja vaellukset sitten loppuvat kokonaan, kun lapsiarki alkaa. Se on kummastuttanut minua. Sillä tästähän ne seikkailut vasta kunnolla alkavat.